ei onnistu Joni Remesaho ohittamaan Immosta. Tsibasu voittaa pääpallon, se tulee aina tuonne Remesaholle asti, joka on siellä Mallun Daman takana, mutta ei se riman päälle ollut, vaan noin maalin kehikoihin, mutta sieltä lähtee kulmapotkuun. Siellä on Milosavljevic, anteeksi, on Chavez, mutta ei saa ohjattua palloa maalia kohti. Tämä on Milosavljevic, hänen vasuuri keskityksen nousee korkealle. Immonen ei osu palloon, nyt on Tsibasu! Ja peli on 1-0, Vasili Tsibasu! Immonen haparoi ja peli on 1-0. Kyllähän tässä on sitä, mitä Pietarsaaren yleisö haluaa nähdä. Numerolla 22 Vasili Tsibasu 1-0, kun 14 peliminuutti täällä Pietarsaaressa on käynnissä. Siinä ensin tuo loistava Tsibasun jatko päällä tuonne Remesaholle ja Remesahon viimeistely hieman siinä ontui, mutta siitä seuraavasta tilanteesta Remesaho pistää oikealta tulossa haka, mutta sen selvittää Darwin Chavez tuossa tilanteessa. Kyöstilä nippaa pallon tuonne boksin tuntumaan, Robles vastasi siinä ja vaarallinen tilanne ja sieltä hakalle 1-1. Se tuli kyllä odottamatta tämä jo suoraan tuolta legendaarisen tolpan takaa. Meinaa selostamolta mennä tämä maali täysin ohi, mutta vähän vaarattoman näköisestä tilanteesta vierasjoukkue tulee tasoihin tässä ottelussa, kun 29. peliminuutti on käynnissä. Maalintekijänä siinä tuon Helmiselle pelataan hidastuksessa, nähdään. Helminen neppailee siellä ja sieltä hyvä keskitys ja siellä Ojala valmiina ja pallo maaliin. Bushu selkäänsä pidellen menee myös mukaan tuohon vaparitilanteeseen. Vaarallisesta paikasta Popovic pääsee tätä vaparia antamaan. Lähtee hyvin tulee ja sieltä kyllä 1-2 maalintekijänä kentälle hetki sitten tullut Jean Vridolin Gambe. Ja tilanne Pietarsaaressa 1-2, kun 77. peliminuutti on käynnissä. Hyvä Popovicin vapaa potku tuossa ja Haka siirtyy johtoon. Gambe hankki itselleen hetki sitten tuossa Popovic, joka antoi loistavan vapari keskityksen tuosta, josta johtomaali Hakalle tuli. Popovic jälleen pallon takana ja pallo tippuu sinne. Ja kyllä sieltä 1-3 maalintekijänä numero 6, oliko 6? Diego Bushu, sanoisin, että siinä pallon koski. Kyllä hidastuksesta nähdään vielä tarkemmin, että mitenkä tämä tilanne meni.